Musti, taakse. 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 Noniin, hyvä. Odota. Noniin. Siluplee. Hyvä. Ja tyttö, kään. Ei vielä mennä pyörimään. Buhens. Käänny. Peppu sinne. Hyvä. No niin. Tervetuloa matalaan majaanne. Siellä on vedet ja heinät ja kaikkia puhdasta kuivikettakin. Ja sitten on vielä jouluvalokin täällä. On. Sitten on kaikki. Otetaan riimu pois. Oho, pumps. Noin, nosta pääkin. Hyvä. Hienosti väistetty, joo. Hyvä. Naru tähän vain. Tuohon mukanin korvan päällä on tämä. Otetaan tämä yhdellä kädelläkin. Näin. Siitä auki. Ja sitten muhinstu taaksepäin. Taakse. Taakse. Hyvä. Ota. Laski pääkkö. Pääkkö alas. Laski. Ei. Taakse. Noin. Prr. Ja laske pääkkö. Pääkkö alas. Pääkkö. Muhins. Laske pääkkö. Laske pääkkö. Laske pääkkö. Hyvä. Joo, hienosti. Joo. No niin, sitten ne nuusijat noin, niin saadaan tää riimu tästä näin. Yhden käden taktiikalla. No, takki saa jäädä sulle yöksi, kun täällä on viileätä pakkasta. No niin.